Moi. Löydettiin täältä Lassilan lapsiperheparatiisista vielä yksi piha, missä ei olla kuvattu, eli täällä nyt ollaan. Mutta eduskunnassa tällä viikolla puhuttiin ulkopolitiikasta. Ja tiedättekö te, että Vasemmistoliiton Mustis, eli kansanedustaja Mustajärvi, sanoi, että kun selonteossa sanotaan, että NATO on tuonut vakautta tänne meidän lähialueelle, niin että yhtä hyvin voisi sanoa, että NATO on tuonut epävakautta tänne meidän lähialueelle. Voi hyvät hyssykät sentään. Ajatelkaa, jos Baltian maat, Viro, Latvia, Liettua ei kuuluisi NATOon, niin minkälainen epävakaustekijä se olisikaan? Pullisteleva Venäjä sanoisi, että ne kuuluu sen etupiiriin. Hyvä, ettei sanoisi, että ne kuuluu Venäjään. Ja koko ajan spekuloitaisi sillä, että mitä Venäjä mahdollisesti näitä maita kohtaan tekee. Eli kyllä se NATO on vakauttava tekijä tällä alueella. Myös nuorten tekemät vakavat rikokset ovat olleet esillä. Tässä asiassa kannattaa kyllä kuunnella Kari Tolvasta ja Marko Kilpeä. Molemmat ovat erittäin kokeneita poliisimiehiä ja ovat esittäneet ratkaisuja. On ihan selvää, että tarvitaan lisää voimavaroja, esimerkiksi lisää poliiseja. Ja viimeksi eilen torstaina eduskunnan hallintovaliokunnassa kokoomus jätti eriävän mielipiteen, kun halusimme Suomeen lisää poliiseja. Mutta muita ratkaisuja tarvitaan myös. Ensinnäkin yksi ongelma on se, että nämä nuoret karkaavat tosi paljon näistä lastensuojelulaitoksista, koulukodeista ja vastaavista. Ja kyllä siinä on annettava näiden laitosten työntekijöille lisää toimivaltuuksia, lisää mahdollisuuksia rajoittamiseen. Me on menty vähän niin kuin äärimmäisyydestä toiseen. Jos aikanaan siellä on oltu liian ankaria, niin nykyään sitten näiltä niissä työskenteleviltä työntekijöiltä on viety pitkälle mahdollisuudet asioihin riittävästi vaikuttaa. Ja STM-työryhmä tietysti esittää vielä näiden rajoitusmahdollisuuksien kaventamista, siis ei lisäämistä. Toinen asia on uudenlainen arestiseuraamus. Eli saataisiin näiden nuorten rikoskierre poikki sillä, että heitä ei panna vankilaan, mutta johonkin tällaiseen laitokseen, missä saavat tukea ja apua, päihdehuoltoa ja muuta, jotta sitten rikoskierre katkeaisi ja myönteinen kehitys alkaisi. Kolmanneksi on todettava, että näissä nuorissa on paljon maahanmuuttajataustaisia nuoria ja ongelmat ovat kotouttamisessa, siis heidän vanhempiensa kotouttamisessa ei ole onnistuttu. Me annetaan liian helposti sosiaaliturvaa, me ei vaadita riittävää osallisuutta esimerkiksi koulutukseen, työntekoon ja tällaisiin, jotka luovat sitä myönteistä kehitystä. Näillä mennään tällä kertaa. Moi!